Tosi hyvin fiiliksin lähdetään uuteen kauteen. Et siistiä, että MM-kisat on Suomessa, kotikilpailut. Hieno päästä kotiyleisön eteen luistelemaan. Kertokaa vähän, mitä on luvassa. Sieltä on vähän erilaiset ohjelmat luvassa kuin viime kaudella, mutta mä ainakin itse on tykätty tosi paljon niistä ja niihin tosi nopeasti päässyt sisään. Silleen. Uutta Team Sessivillä. Cecilia sanoi vähän tuossa jo MM-kisoista, ne varmasti teillä oikeastaan koko kauden päätavoite päästä kotikisoihin luistelemaan. Joo, se on se päätavoite. Tosi upea, tai tosi upea olisi päästä tietenkin kotiyleisöön eteen. Teillä on 2 kovaa paria haastamassa tällä kaudella ja kokonaan uusi pari myös mukana. Millaista vaihtelua se tuo, että on paljon kovaa kisaa oman maan maajoukkueessa? Tosi hyvä. Tosi loistavaa, että me ollaan saatu lisää jäätanssijoita mukaan. Että jäätanssi on nyt kovassa nousussa. Joo, tuo ihan uutta motivaatiota omaankin harjoitteluun. Ei ole ihan yksin siellä aina.